aikojen alussa, kun naisille pillu tehtiin, niin se tehtiin sillä tavalla se juupeli, että piru otti kirveen ja meni selälleen makaamaan ojan pohjalle. Naiset pantiin sitten rivissä kulkemaan pirun yli sillä tavalla, että toinen jalka oli toisella puolella oja ja toinen toisella puolella. Tällä tavalla, näetkö sinä, tällä tavalla! Äidin rakkaus on niin äidillä kuin lapsellakin. Ei sitä voi pahentaa. Huono äiti. 3 tien risteyksen päästyään Dianan rinnoista alkaa suikuttaa maito. Minä juon pyhästä maidosta, joka kastelee kokonaan. Olet vielä liian pieni. Kuulemaan, mitä seuraavana 3 vuotena tapahtui. Mutta sen voi kertoa, että pienenä sinun onnistui viimein vapautumaan lohduttamaan vankilan vessan tuuletusikkunasta. Että älä mulle jauhaa mitään ulos lähtemisestä.